Moikka. Puhutaan tänään vähän sijoitusasunnon ostamisesta ja mikä on niin kuin hyvä sijoitusasunto. Eli jos olet päättänyt, että sä haluat alkaa asuntosijoittajaksi ja haluat ostaa asunnon, niin ehkä ei kannata mennä sinne etuoveen ja ottaa kaikki mahdolliset asunnot, mitä siellä on, ja rupea tutkailemaan niitä, vaan ensiksi pitäisi kyllä olla jonkinnäköisiä kriteerejä. Ihan jo pelkästään sen takia, että etsiminen on sitten vähän helpompaa. Mutta oikeastaan sulla pitäisi olla mietittynä sun tavoite, että se riippuu siitä, että onko sä esimerkiksi eläkeläinen, että minkälaisia asuntoja sun kannattaisi ostaa, tai onko sä opiskelija, jolla ei ole juuri yhtään ylimääräistä rahaa, vai mikä sun elämäntilanne on ja mihin sä haluat sillä päästä. Mä oon tehnyt Instastorien puolelle erillisen sarjan tästä, että jos olisin vaikka ostamassa ensimmäistä sijoitusasuntoa, niin tekisin näin, jos olisin multimiljonääri, tekisin näin ja niin poispäin. Et sieltä voi käydä katsoa mun ajatuksia. Muuten sun tavoitteet pitäisi olla niinku jo selvät siinä vaiheessa, ennen kuin sä ostat yhtäkään sijoitusasuntoa. Ja sitten kun sulla on tavoitteet selvät, niin sun pitäisi olla jo ollut vähän miettinyt, että mistä päin ja minkälaista asuntoa sä etit ylipäätään. Ja sitten kun sä oot ne päättänyt ja sä oot tilannut tavallaan etuoven, oikotien, whatever-ilmoitukset, niin kun sä oot niitä ilmoituksia katsonut muutaman kuukauden, niin sulla on alkanut tulemaan se käsitys siitä hintatasosta. Oot alkanut tutustumaan paremmin taloyhtiöihin sillä sun valitulla alueella ja niin poispäin. Niin tavallaan sitten sun on helpompi reagoida, kun tulee joku semmoinen ilmoitus, mikä voisi vastata sun kriteerejä. Oletaan nyt, että sä etet vaikka yksiöitä jostain, vaikka Tampereelta, kun tunnen Tampereen. Yksiöitä vaikka Tampereen keskusta-alueelta. Ja sitten kun sä mietit sitä taloyhtiön mikrosijaintia vielä tarkemmin, että jos sä ajattelet, että sulla on nyt tässä Tampereen Kalevassa vaikka kolmio, niin kuka se sun kohderyhmä, tai mikä sun kohderyhmä siihen asuntoon voisi olla? Että olisiko ne esimerkiksi nuori pariskunta, jolle saattaa olla tulossa lapsi, no onko siinä päiväkoteja, mitä palveluita siinä on lähellä, mitä tällaiset ihmiset saattaisi tarvita? Jos on opiskelijat, jos sulla on yksiö siinä ja sulla on opiskelijat kohderyhmänä, onko siinä yliopisto tai onko siinä liikenneyhteydet yliopistolle kunnossa siinä. Et kannattaa niinku miettiä sitä, että mikä se kohderyhmä on ja mitä sen kohderyhmän tarpeet on. Kaikkien ihmisten tarpeet on esimerkiksi ruokakauppa, että kuinka helposti se on, kuinka lähellä se on. Et jos on tosi kaukana lähiruokakauppa, vaikka yli kilometrin päässä eikä mitään liikenneyhteyksiä sinne, niin se saattaa sitten myöskin vaikuttaa siihen, että saattaa olla vaikeampi vuokrata. Ja kaikkea tämmöisiä asioita. Sitten sulle tulee ilmoitus, että nyt on löytynyt yksiö. Tämän hintainen, joka sä ajattelet, että okei, se on vähän kallis, mutta saattaa mennä, jos saisit vähän tingittyä. Katsotaan, miltä näyttää. Niin sitten sä menet siihen ilmoitukseen ja katsot sieltä kaikki perustiedot siitä taloyhtiöstä läpi ja sitten soitat sille välittäjälle tai lähetät viestiä, että sä haluaisit nähdä taloyhtiön kaikki paperit, koska niistä sä vasta pystyt alkaa tutkia sitä itse taloyhtiöä. Ja me halutaan tutkia nimenomaan se taloyhtiö, ei sitä asuntoa, koska on paljon parempi sijoittaa hyvään taloyhtiöön ja huonoon asuntoon kuin hyvään asuntoon ja huonoon taloyhtiöön. Se johtuu ihan siitä, että jos asunto on huonossa kunnossa, niin sä voit suht helposti tehdä asialle jotain, mutta jos taloyhtiö on huonossa kunnossa, niin sä et voi ensinnäkään yksin tehdä sille yhtään mitään. Ja toisekseen, vaikka sä saisitkin muut osakkaat sun taakse, niin silti se tulee maksamaan todella paljon enemmän. Eli me haetaan hyviä taloyhtiöitä ja sitten toisena kriteerinä vasta on se asunto. Ja tätä ennenhän sulla pitäisi olla asunto. Siihen asuntoon lainalupaus jo pankilta kunnossa, että sä pystyt reagoimaan nopeasti, mikäli se on hyvä asunto. Eli hoida se ekaksi. Mä oon myös tehnyt videon pankista ja siinä vähän lainaneuvotteluista ja niin poispäin tässä samassa sarjassa. Sitten totta kai, kun sä tavallaan tunnet sen alueen jo, missä sä oot, missä sulle tulee näitä ilmoituksia, niin sun ei myöskään tarvi alkaa tutkiin tarkemmin, että no missä sitä sijaitsee ja onkohan tässä itse asiassa mitään edes vieressä. Et kun sä tiedät, että okei, sä sijoitat vaikka Tampereella johonkin Kalevaan haet, niin kun sä saat sen ilmoituksen Kalevasta, niin sun pitää vaan katsoa, että missä tarkalleen ottaen siellä Kalevassa on ja varmistaa, että siinä on esimerkiksi kulkuyhteydet tai palvelut tai jotain muuta, mitä sä ootkin haluatkin siinä vieressä. Ja kun sä saat ne paperit sieltä taloyhtiöltä, niin alat tutkimaan sitä taloyhtiön kuntoa, mitä remontteja sinne on tehty, mitä siellä voisi olla tulossa. Sun pitää itse arvioida, että mitä sinne voisi olla tulossa, jos ei siellä lue mitään. Ja siinä auttaa sua
tää mun video, minkä mä oon tehnyt taloyhtiön remonteista. Siinä on kaksiosainen videokokonaisuus täällä Instagram TV-puolella. Siellä mä oon vähän niin kuin kertonut, että mitä taloyhtiön remonteissa pitäisi ottaa huomioon ja mitä on ne isoimmat taloyhtiön remontit. Eli jos ne ei ole vielä hallussa, niin ne kannattaa pitää hallussa, koska sun pitää osata ennakoida, että mitä sinne taloyhtiön voisi olla tulossa, että sä voit käyttää niitä sun laskelmissa. Eli periaatteessa se, että esimerkiksi ei ole tehty putkiremonttia, niin ei se niinku tavallaan ole este sille asunnon ostamiselle, mutta sun pitää tiedostaa, että vaikka se ei lue siellä papereissa, niin koska tää on vaikka 70-luvun talo, niin se on tulossa sinne hyvin pian. Ja sä voit sen jälkeen myöskin soittaa isännöitsijälle ja kysellä vähän, että mikä näiden suunnitelma on. Ja kun sä oot tutkinut niitä remontteja, niin tee laskelmat. Eli sä katsot sieltä rahoitusvastikkeet, hoitovastikkeet, asunnon hinnan ja pistät ne Exceliin ja lasket sun tuottoa. Ja mitä ikinä tuottoa sä sitten tavoitteletkaan, niin lasket sen hinnan, mikä on sun niin kuin viimeinen hinta, mitä sä olisit valmis maksaa siitä. Edelleen mä oon tuotosta myöskin tehnyt erillisen videon, jos ei se ole hallussa, käy kattoon se. Ja sitten kun sä oot tavallaan tehnyt laskelmat ja jos tuntuu, että tämä asunto on niin aivan liian kallis siihen, mitä remontteja on tulossa tai johonkin muuhun suhteen, niin sä voit joko hylätä sen, mutta jos se näyttää siltä, että se kannattaa lähteä tutkiin tarkemmin se taloyhtiö, niin sä voit siirtyä tutkiin sitä taloudellista kuntoa. Siitä voisin itse asiassa joskus tehdä erillisen videon, en ole vielä tehnyt. Mutta tutki, että kaikki on kunnossa talouden puolella. Ja siinä vaiheessa voit myöskin soittaa sitten isännöitsijälle ja kysellä vähän, että mitä sieltä, jos jotain on jäänyt epäselväksi niistä remonteista tai taloudesta tai jotain muusta, niin isännöitsijä toivottavasti kertoo. Mä oon siitäkin tehnyt yhden storien puolella yhden videon, että mitä mä itse kysyn isännöitsijältä, kun mä soitan isännöitsijälle. Kannattaa muutenkin käydä kattoon siellä mun Instagramin niin kuin storien highlightseissa. Siellä on niin kuin erillisiä osioita, mitä mä oon tehnyt storeja eri asioihin liittyen. Esimerkiksi asunnon ostamisesta oon tehnyt erillisiä kaiken maailman pieniä asioita sieltä sun täältä, niin kannattaa ne käydä katsomassa myöskin. Yhtiöjärjestys kannattaa lukea todella huolella, koska siellä ne on tavallaan ne pelisäännöt, millä se taloyhtiö toimii. Siellä saatetaan olla rajoitettu eri vastuita, eli saatetaan esimerkiksi sanoa, että kaikki märkätilat on osakkaan vastuulla. Mä itse asiassa aion tehdä tästä myös erillisen videon sitä nimenomaan sitä yhtiöjärjestyksestä, mitä sieltä kannattaa katsoa, mutta sieltä näkyy esimerkiksi, millä perusteella vastikkeet määrätään, että onko ne osakkeiden lukumäärän mukaan, neliömetrin mukaan. Jos on esimerkiksi neliömetrin mukaan ja sulla on pieni asunto, niin se on yleensä hyvä, kun sulle tulee aika vähän kustannuksia, suhteessa vähemmän kustannuksia, kun taas jos se on sitten osakkeiden lukumäärän mukaan, niin silloin saattaa olla niin, että esimerkiksi korkealla olevat asunnot, vaikka ne on samankokoisia kuin matalalla olevat, niin niillä on enemmän osakkeita ja ne sitten joutuu maksamaan enemmän remonteista ja niin poispäin. Että se kannattaa katsoa sieltä myös ja muutenkin lukee, että ei siellä ole mitään epätavallista. Nyt kun sä oot tavallaan hyväksynyt sen taloyhtiön, niin sit sä voit katsoa sitä kämppää sen jälkeen. Ja mä itse katson, että puuttuuko sieltä lähinnä mitään olennaista. Esimerkiksi, että puuttuuko sieltä pesukoneliitäntä kylppäristä. Kyllä siinä on sitten keinoja niin kuin sen tekemiseen, mutta se vaikeuttaa asioita. Sitten mä katson, että onko siellä astianpesukonetta, mitä nykyään aika monet vuokralaiset vaatii. Se ei sinänsä haittaa, jos sitä ei ole, kunhan siellä sille on tilaa. Esimerkiksi mäkin ostin yhden asunnon alkuvaiheessa, missä mä remontoin sen keittiön ja ajattelin, että totta kai mä pistän sinne astianpesukoneen, mutta en tajunnut ajatella sitä, että eihän sinne mahtunut. Nyt mä remontoin sen keittiön, tai silloin remontoin ilman sitten astianpesukonetta. Eli astianpesukone on, tai niinku tilaa sille keittiössä on tosi hyvä. Sitten kannattaa katsoa semmoinen, että onko siinä hissiä. Jos se nyt on eka kerros, niin se yleensä haittaa, mutta toko ajan varsinkin kolmannesta eteenpäin, niin ihmiset on niin laiskoja, että en jaksa kävellä mihinkään neljänteen kerrokseen ilman hissiä, että vuokraaminen tulee taas olemaan niin kuin haasteellisempaa, jos ei ole hissiä, että kannattaa myöskin sellaisia asioita miettiä. Sitten monet asiat on plussaa, että jos on parveke ja mitä isompi asunto on, parveke, sauna on tietenkin plussaa aina. Ja onko parveke lasitettu ja näin poispäin. Sitten kannattaa katsoa, että jos on niin kuin vaikka 45 neliöinen tai 50 neliöinen yksiö,
ehkä 44 on enemmän parempi, niin että saisiko siitä jotenkin tehtyä ehkä sillai kaksion jotenkin, koska semmoista saa tosi paljon enemmän vuokraa kuin että se olisi samankokoinen yksiö. Tai kolmio, jos on vaikka 65 neliöinen, niin saisiko siitä jotenkin tehtyä kolmion. Ja tämä niin kuin luo arvoa sekä sulle että vuokralaiselle, jos saisit tämmöisen asunnon löytäisi, mihin voi tehdä enemmän huoneita. Ja sitten kun sä oot tehnyt sun laskelmat tästä asunnosta ja katsonut, että mikä olisi tavallaan se viimeinen hinta, minkä sä olisit valmis tästä maksaan, milloin vielä sun tuotto-odotukset täyttyy, niin sitten sä teet tarjouksen siitä sun sitä asunnosta. Ja sitten sä voit sen tehdä joko ehdollisena, esimerkiksi, että jos sulla ei ole vielä lainanlupausta, että mikäli saat lainan, niin teet tarjouksen. Mikäli saat lainan, niin ostat asunnon ja näin poispäin. Ja sit sä voit sanoa myyjälle, että tarjous on voimassa vaikka ensi viikon torstaihin. Sitten kun sä oot tehnyt laskelmat ja katsonut, että okei, no tää on hyvä kohde, tää menisi siihen sun laskelmiin, tai ainakin tällä hinnalla viimeistään menisi siihen sun laskelmiin, niin sit sä soitat sille välittäjälle ja sanoit, että sä haluat nähdä sen kämpän. Se on sitten toinen asia, että tarviiko sitä kämpää aina mennä katsomaan, mutta oletaan, että sä haluat mennä katsoa, ja oletaan myös, että kaikki välittäjät ei ota tarjouksia vastaan, jos ei ole mennyt kattoon sitä kämppää, niin sä menet kattoon sitä. Kannattaa aina heti reagoida niin nopeasti, kun vaan pystyy, kun se ilmoitus on tullut. Ja yrittää sopia yksityisnäyttö ennen yleistä näyttöä, että saisi tämmöisen kilpailuedun siihen. Ja sit sä voit tehdä tarjouksen siitä asunnosta. Tarjouksia voit myöskin tehdä ehdollisina, esimerkiksi, että jos sulla ei ole esimerkiksi lainalupausta vielä, niin sanoo, että tarjoan tästä asunnosta tämän verran sillä ehdolla, että pankki suostuu sen rahoittamaan esimerkiksi. Ja myyjä sitten voi hyväksyä sen tai hylätä tai tehdä vastatarjouksen, jonka sä voit taas hyväksyä ja hylätä ja niin poispäin. Ja vaikka sä tarjoisit siitä esimerkiksi sen pyyntihinnan, niin ennen kuin se myyjä on hyväksynyt sun tarjouksen, niin se asunto ei ole tavallaan silleen velvoitetta myydä se sulle. Ja monissa paikoissa valitettavasti nykyään asuntojen hinnat lähtee ihan käsistä, että niissä ei enää mitään järkeä, että saattaa mennä hintakilpailuksi. Joku tarjoaa pyyntihinnan, joku tarjoaa ylipyyntihinnan, joku toinen tarjoaa vielä sen yli, että niissä ei enää mitään järkeä. Että se asunto ei tavallaan ole sun ennen kuin myyjä on virallisesti hyväksynyt sen sun tarjouksen. Ja kannattaa tosi nopeasti aina tehdä tarjous, ja mä itse annan tosi lyhyitä aikoja sille myyjälle reagoida siihen tarjoukseen, että vaikka että tarjous on voimassa seuraavaan aamuun asti tai jotain muuta. Kaikki välittäjät ei tästä tykkää, mutta se on sitten asia erikseen. Sitten kun myyjä on hyväksynyt tarjouksen, niin sovitte kauppapäivän, milloin tehdään kaupat, luultavasti sinne sun pankkiin, jossa rahoitat sen asian pankkilainalla, sen asunnon. Ja myyjä lähettää sulle sitten, tai se välittäjä, joko etukäteen sen sopimuksen tarkastettavaksi, tai sitten saat sen siellä tilaisuudessa vasta. Mutta kannattaa ainakin, mä tykkään, jos ei mulle sitä lähetetä, niin pyytää sen etukäteen, että voi rauhassa tutustua siihen kauppakirjaan. Sitten pankissa tehdään, raha siirtyy, avaimet siirtyy, ja yleensä siellä sitten lukee myös siellä sopimuksessa, että milloin se asunnon hallinta siirtyy myöskin, ja mistä päivästä eteenpäin se myyjä on vastuussa tai ostaja on vastuussa myös niistä vastikkeista. Ja sen jälkeen kun kaupat on tehty, muista maksaa varainsiirtovero, ja tämmöisissä välittäjäkaupoissahan se menee siellä automaattisesti, mutta jos ei ole välittäjä, että on vaikka yksityinen myyjä, niin se pitää itse mennä oma veroon maksaan se välitys varainsiirtovero, ja sama uudiskohteissa pitää myöskin mennä varainsiirtovero maksamaan itse sinne omaan veroon, ja se pitää maksaa 2 kuukauden kuluessa, ja sehän on asunnoista 2% ja kiinteistöistä 4%. Kaupan jälkeen tosiaan, kun olet maksanut sen varainsiirtoveron, niin siitä vaan se todistus sekä kopio kauppakirjasta, kopio siitä osakekirjasta, että se osake on siirtynyt sun myyjän nimeltä sulle, niin lähetetään kaikki isännöitsijälle. Ja isännöitsijä tekee sitten siihen osakasluetteloon siirron ja lähettää sulle vastikelaskun, mitä sä voit sitten alkaa onnellisena uutena omistajana maksamaan.